Welcome to all of you, my best friend, Papa Baldis Basic Ses, and that is ended. Maria plus a coxy on C. Eritama. Minä kuulin, että matikkaan huono. Kuule, Baldi, sä et osaa itse arvioida opiskelijoiden matikkaa. Mitä vittua? Mä en saa sen laskea, koska mä oon ihan matikassa. Education and learning. That's me. Mitä vittua?